No niin, tämmönen keissi sitten pehvin kulutusta, eli Outlanderin pehvi. Vuosima oli 20 ja tällä kertaa on kärri perässä ja maantietä mökiltä pois. Alussa mökkitietä, soratie pätkää mäkistä noin 10 kilsaa ja sitten maantietä semmonen 8-90 mittarinopeus muun jonon mukana siinä ja yksi pysäys Uholtikselle välissä. Muuten tosiaan maantietä ja 80 kilometriä ajeltu ja kärrissä on puuta mukana, että se on se aika lailla varmaan maksimipainot tuolle jarruttamalle kärrylle, että se on 700 kiloa varmaankin. En oo punninnut, mutta puuta siellä on hyvästi kyytis. Ja silloin tuo kulutus näyttää olevan 5,7, kun lähtiessä on akku ollut täynnä. Ja tuossa näkyy sitten toi vielä tuolta näytöltä, että siellä nyt mitä se on sähköenergian kulutus ollut ja sitten tuo polttoaine kulutus. Tämmönen keissi tänään.